Golgatan veressä voima on, voima niin siunattu verraton. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Golgatan veressä voima on, voima niin siunattu verraton. Veri voi puhdistaa syntisen, veri voi uudistaa jokaisen. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Veri voi puhdistaa syntisen, veri voi uudistaa jokaisen. Väsyneet sielut nyt tullassa, sairaat ja heikot hän parantaa. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Väsyneet sielut nyt tullassa, sairaat ja heikot hän parantaa. Karitsan häihin jo kutsu soi, Karitsan häät kohta alkaa voi. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Karitsan häihin nyt kutsu soi, Karitsan häät kohta alkaa voi. Liisa, ole hyvä. No niin, rakkaat ystävät, pitkästä aikaa saan olla täällä teidän keskuudessanne ja varmaan moni tietää, että mun elämässä on ollut paljon suruja. En puhu niistä paljon, koska mä alan heti itkeä, mutta ymmärrätte varmaan, että mulla on aika murrettua leipää. Mun on 2,5 vuoden aikana kuollut ensin lastenlapsi 20-vuotias ja sitten poika vähän yli 50-vuotias vatsasyöpää ja nyt kuoli mies, mutta se, että en mä voi muuta sanoa, että Herra on hyvä. Ja mun koko ajan mun sydämessä soi, että kiitos Jeesus. Koska sinä, rakas ystävä, olet maailman onnellisin ihminen, jos sä oot Jumalan lapsi. Meistä pidetään huoli perille saakka ja me ollaan matkalla taivaaseen. Ajattele, täällä Luukkaan evankeliissa meille sanotaan näin. Niin ne 70 palasivat iloiten ja sanoivat, Herra, riivaajatkin ovat meille alamaiset sinun nimesi tähden. Silloin hän sanoi heille, minä näin saatanan lankeavan taivasta niin kuin salaman. Ja katso, minä olen antanut teille vallan taistella käärmeitä ja skorpionia ja kaikkia vihollisen voimaa. Eikä mikään ole teitä vahingoittava. Älkää kuitenkaan siitä iloitko, vaan iloitkaa siitä, että teidän nimenne on taivaan kirjassa. Sen tähden se on niin suuri ilo, rakas ystävä, että meillä ei ole mitään murhetta. Vaikka meillä olisi kuinka paljon murhetta, koska Jumalan pyhä henki on meissä. Koska Jumalan pyhä henki tulee jokaiseen lapseen, joka ottaa Jeesuksen vastaan sydämeensä. Silloin pyhä henki antaa sun sydämeen sen rauhan ja voiman, että me kestämme kaikki myrskyt, mitä maailmassa on. Sillä kalliollakin tulee myrskyt, ei yksin hiekalla. Myöskin kalliolle ja Jumalan tahto on juuri nimenomaan se, että kun meidät riisutaan, niin Jumala pukee meidät. Hän ei tarvitse meidän vahvuuttamme, hän oikeastaan tarvii vain meidän heikkouttamme. Sen tähden, että hän voi antaa meille kaiken sen, mitä me tarvitsemme elämään ja jumalisuuteen. Tämä kirja, mistä mä teille saarnaan tai puhun, niin tämä on Erkin viimeinen lahja mulle.
tämä on telkkari 7, 38 käännös, tämä on iso ränttinen, ja Erkki sanoi, että hän tilaa sen sulle äitienpäivä lahjaksi. Lahjaksi sen tähden, että kirja on mulle nyt niin valtavan rakas. Tämä ystävä on ollut on 30 ja mä täytän nyt 80. Ja mä olen ihan yhtä onnellinen uskossa kuin sinäkin. Siis nimenomaan Jumalan armosta, koska tiedättekö mitä, armo kasvaa. Mitä kauemmin me kuljemme taivaan tietä, niin se armo kasvaa, kun me tarvitaan sen tähden sitä armoa, kun me ei pärjätä itse, kun me ei ikinä täytetä sitä mittaa, minkä Jeesus täytti. Mäkin kuvittelin, kun mä tulin Portaan Raamattupiirissä uskoon, että nyt minusta tulee tosi hyvä ihminen, enkä mä tarvii enää mitään armoa niin paljon. Mutta ei kestänyt, kuulkaako päivän tai kaksi, kun mä huomasinkin, että se kiusaa meitä. Siis vihollinenhan on tullut tänne maailmaan sen tähden, että se tappaa ja tuhoaa. Mutta Jeesus on tullut sen tähden, että se on antanut meille elämän ja yltäkylläisen elämän. Mä oon ollut uskossa 54 tai 5 vuotta. Että sen tähden mä oon kyllä tosi onnellinen. Ja Erkki tuli uskoon 10 vuotta mun jälkeen. Niin siis hämäläistä miestä ei kyllä nainen käännytä. Mä en tiedä, kuinka moni teistä on yrittänyt. Mä yritin ensin alkuus, mutta mä luovutin. Ja tiedättekö, se on ihan mahtavaa, kun me saamme luovuttaa rakkaamme Jeesukselle. Koska Jeesus voi. Siis hän on kaikki valtias, hän on kaikki valtias. Ja hän voi. Mä kerron tähän aluksi niin semmoisen unen, minkä mä näin. Joka lohduttakoon sinua, joka taistelet omien rakkaittesi tähden. Meillä oli lastenlapsi yötä ja hän itki illalla, että kun isi ja äiti on jo uskossa. Se sanoo aina eläväisessä uskossa. Niin Jumala näytti mulle tämmöisen unen. Se on apostolien teossa. Äsken tuosta tuli muuten pieni pätkä siitä. Joelin kirjassa ja apostolien luvussa siinä alussa. Niin mä en edes hae sitä paikkaa, kun te kaikki osaatte sen ulkoa. Se kertoo tästä ajasta, mitä me nyt eletään. Mä ainakin uskon niin, koska mehän eletään nyt aika lähellä Jeesuksen toista tulemista. Niin se uni, minkä mä yöllä näin, oli sellainen, että meidän koko suku, meillä on valtavan suuret suvut, Erkki ja mun puolella, niin meillä oli sukujuhla ja me oltiin kaikki meidän pihalla. Ja meillä on sitten ristiäiset, häät, hautajaiset tai syntymäpäivät, on aina sama puhe, aina samat puheet ja laulut. Aina kiitetään Jeesusta ja lauletaan Sionin kanteletta ja hengellisiä lauluja ja virsiä. Ja sitten mun siskoni lausuu runoja ja minä puhun paasaa Jeesuksesta ja mun siskoni puhuu paasaa. Meidän yksi lastenlapsi sanoi, että on tämä kumma suku. Oli juhlat mitkä tahansa, niin aina sama ohjelma. Sitten kun meillä oli tämä suku meillä kaikki siellä pihalla, niin yhtäkkiä taivaalle tuli Jerusalemin temppeli. Siis ihan valtava kultainen semmoinen, koko taivas oli. Puitten latvoissa luki, että on Jeesuksen toinen tuleminen. Mä en tiedä, kuinka raamatullinen tämä, mutta tämä oli mulle valtava vahvistus siitä, että sun ja mun rakkaat pelastuu. No maa alkoi vapista ja me juostiin kaikki meidän yläkertaan. Me oltiin siellä kuin silakat suolassa kaikki vieressä, kun meitä oli niin paljon. Niin tiedättekö, mitä tapahtui? Kun siellä yhtäkkiä meidän kaikki ne sukulaiset ja lapset ja lastenlapset, jotka ei ollut uskossa, olivat polvillaan. Ja ne sanoivat, että voivatko heikin vielä pelastua? Pääsivätkö heikin vielä sinne taivaaseen? Niin me uskovat saatiin rukoilla henkilökohtaisesti jokaisen puolesta. Me pantiin kädet päälle ja Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä annettiin synnin päästö. Ja kun me oltiin kaikki rukoiltu, niin sit Jeesus tuli ja me noustiin parvekkeen ikkunasta kaikki Jeesusta vastaan. Ja silloin mulle annettiin tämä kohta, apostolin teot toisessa luvussa ja Joelin kirjassa, ihan sama paikka. Ja on tapahtuva viimeisinä päivinä, sanoi Jumala, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle, ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, ja nuorukaisenne näkyjä näkevät, ja vanhuksenne unia uneksuvat, siis minä. Ja myös palvelijani ja palvelijani päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni, ja he ennustavat, siis näkevät unia ja ennustavat. Ja minä annan näkyä ihmeitä ylhäällä taivaan ja merkkejä alhaalla maan päällä, verta, tuulta ja savupatsaita. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuu vereksi ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja julkinen. No niin, ja nyt sitten tämä. Ja on tapahtua, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Mutta roomalaiskirja jatkaa näin. Mutta kuinka he voivat huutaa avuksi sitä, jota he eivät tunne? Ja kuinka he voivat tuntea, ellei ketään julista? Kuinka suloiset ovat ilosanoman tuojan jalat vuorilta.
Sinun tehtäväsi, rakas ystävä, on sun suvuissasi pitää esillä sitä, että Jeesus pelastaa. Ja kertoo siitä niille rakkaille. Ei sun tarvi niille saarnata. Ei ne kuuntele, ainakaan meidän kuuntele mun saarnojani. Mutta me saadaan niitä rakastaa ja rukoilla. Ja kun ne tietää, että kuka pelastaa, vaikka ne uskaltaa elää ilman Jeesusta, ne ei uskallakaan kuolla. Kun ne tietää, että on taivas ja kadotus. Ja täällä puolella valitaan se, kumpaan paikkaan me kuulutaan. Sitä ei enää ratkaista sen jälkeen, kun me täältä ollaan lähdetty. Mä sanon aamulla sille lasten lapselle, että älä itke. Isi ja äiti nousi taivaaseen samalla lailla kuin me, jotka ollaan kauemmin uskossa ollut. Mutta tulee vaan niin sääli niitä, jotka vasta viimeisenä päivänä pääsee pelastukseen. Ne ei ymmärrä, millaista on uskovan ihmisen elämä. Kaikissa murheissa ja vaikeuksissa meillä on niin valtava rauha ja ilo sydämessä, että kukaan ei voi riistää sitä meiltä. Ei saatana, vaikka se kuinka meitä kiusaa. Koska nyt me eletään, rakkaat ystävät, kun mä paljon kuljen, niin semmoista aikaa, että vihollinen yrittää viedä kaiken voiman Jumalan lapsilta. Että meistä ei olisi Kristuksen todistajia. Ja sen tähden se sallii meille nyt kaikkea murhetta. Niin paljon tänä päivänä, tiedättekö, on perheissä murheita lapsista ja lasten lapsista. Vihollinen yrittää ne viedä, koska nyt ei totisesti ole muotia olla uskovainen. Että sen tähden me eletään tosi ihmeellistä aikaa. Mutta jokainen sinä, rakas Jumalan lapsi, sinä, jonka pyhä henki todistaa sydämessä, että sä oot Jeesuksen oma. Koska sitä ei kukaan voi muu todistaa sun sydämessäsi kuin Jeesus Kristus. Kun mä olin jo kirkkoneuvostossa ja pidin pyhäkoulua, niin meidän nuorisohjaaja tuli meille ja sanoi, että Liisa, tuu raamattupiiriin. Mä sanoin, mitä mä siellä teet? Mä oon ihan uskovainen. Mä pidän jo pyhäkouluakin ja kuulun jo kirkkoneuvostoonkin. Mutta tiedättekö, mitä mun sydämeni sanoi? Valehtelet. Sä et ole missään uskossa, sä vaan harrastat hengellisyyttä. Ja kuinka paljon niitä on tänä päivänä, jotka harrastaa hengellisyyttä. Koska eihän ne osaa syödä ennen kuin ne syntyy. Niin sen tähden menee monta hyvää puhetta hukkaan, kun se menee tosta noin. Kyllä ne sanoi, että oli tosi hyvä puhuja ja laulettiin tosi kauniisti. Mutta jos ei pyhä henki todista sinun sydämessäsi, että sinä olet Jumalan lapsi, sä et osaa syödä. Sen tähden ensin täytyy syntyä. Ja minäkin synnyisin luterilaisessa kirkossa ja mähän olisin sitten mun persoonus opisi hyvin vapaisiin suuntiin. Mutta mulle tuli, illalla rukoiltiin, niin aamulla meille tuli Karmeli-yhdistyksen toiminnanjohtaja ja kysyi, että mitä kuuluu. Mä sitten ollaan rukoiltu seurakuntaan. Se kysyi, missä sä olet syntynyt. Mä sitten luterilaisessa kirkossa. Se on sun kotis. Mutta se ei ole helppo. Jos monessakin seurakunnassa, kun mä menin aamulla jo kirkkoherralle sanomaan, että mä oon tullut uskoon, koska sinä olet tullut, niin ei ole helppoa monta kertaa ole, jos totuutta julistat. Meillä on ihania uskovia työntekijöitä seurakunnassa, mutta on osa myöskin sellaisia, jotka vain työnsä puolesta ovat seurakunnan työntekijöitä. Mutta sinä tunnet, kun se aloittaa puhetta. Meilläkin on tämmöinen ihan valtavan ihana uskova kirkkoherra. Mutta meidän lapsi oli yhdessä seurakunnassa tässä lähellä näytelmässä, hengellisessä näytelmässä. Ja se lapsi tuli meille ja se oli ihan, olisiko se ollut 7 vai 8-vuotias, kun se oli siinä näytelmässä, niin esitti lasta. Niin se tuli meille ja sanoi, että mummu, tiedätkö mitä? No mä sanoin, no mitä nyt? Niitä on semmoisia pappeja, jotka on uskossa vaan sen tähden, kun on niin seurakunnan työntekijöitä. Mä sanoin, mistä tiedät? No kun mä satun istumaan papin vieressä ja mä kysyn siltä, että uskotko Jeesukseen, niin se sanoi, että uskon virkani puolesta. Niin ajatelkaa, sanoo lapselle. Mulle sen olisi voinut sanoa, koska mä olen aikuinen ja mä ymmärrän myöskin leikin, mutta lapselle ei olisi saanut sanoa, koska se oli Arturille aika suuri, että semmoisia työntekijä. Mutta tämä ihana evankeliumi Jeesuksesta Kristuksesta, ristin ja veren voima, se jakaa. Tänä päivänä samalla lailla, kun se on jakanut 2000 vuotta. Toiset ottaa vastaan, pääsevät siitä ahtaasta portista sille tielle, joka vie perille taivaan kotiin. Ja saavat voiman tulla ja olla Jumalan lapsena. Että ei yksi, kun Erkki sanoo mulle, että varo vähän, kun mä annan elämäni Jeesukselle, mä pyydän Jeesusta sydämeen, niin Erkki sanoo, että varo vähän, että sä pysy, kun sä oot niin vilkas. Niin mä sanoin, että en mä totisesti pysykkä, mutta kun se onkin Jumala. Kun siinä sanotaan suoraan, että kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapseksi. Niin sen tähden tämä on kaikki armoa. Se, että pyhä henki alkaa meitä kutsua, hän antaa meille jopa 3 etsikkoaikaa. Ja sen tähden
kun me sanotaan vaan Herralle kyllä. Serkku soitti toiseen ehtoon ja se oli ihan kypsä ottamaan Jeesuksen vastaan. Ja saatiin rukoilla syntisen rukous, koska se on se kaikkein tärkein, että rakas Jeesus, mä oon syntinen ihminen, joka on rikkonut sua vastaan. Mä haluan avata sydämeni oven, niin kuin ilmestyskirja sanoo, että hän seisoo ovella ja kolkuttaa. Taikka sitten niin kuin Johanneksen ensimmäinen sanoi, että kaikille, se just se Johanneksen evankeliumin kohta, että kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, kun juutalaiset ei ottanut. Mutta me siuraamme Israelia tänäkin päivänä. Sen tähden tämä on niin valtava ilosanoma. Mutta kun me ei voida saada ketään uskoa, me vain julistamme tätä ilosanomaa ja evankeliumia. Ja pyydämme, että Jumalan pyhän henken rakkaus täyttäisi meidän sydämemme niin, että me voitaisiin sillä rakkaudella ne ihmiset, että ne tajuaisivat, että tuolla on todella enemmän kuin minulla. Mulla oli yksi uskonystävä, semmoinen, joka oli parantunut Amerikassa Katrin Kulmanin kokouksessa, ja se meni Helsinkiin, ja hän oli ihan täynnä pyhähenkeä. Siis, niin se otti Helsingissä taksin, ja kun sanoi, että kun hei vähän aikaa oli ajanut, niin hän ei puhunut sille mitään uskosta, niin se katsoi häntä ja sanoi, että mitä sä multa oikein vaadit? Siis se henki meissä vaatii. Mutta siis kato, kun meille tulee pyhä henki, niin se vaikuttaa meissä, että me saa päästään niin kuin valoon. Siis meidän silmistä, mä muistan mun ensimmäinen todistuspuheenvuoroni, että minä, joka olin sokea, nyt näen. Ja yksi kertoi hyvän jutun Venäjältä, silloin kun siellä oli kielletty kristinusko, niin siellähän oli niitä vanhoja mummuja, jotka kertoi, ne meni mummojen kautta se kristinusko, säilyi Venäjällä, niin mummo oli kertonut pojalle siitä, että Jeesuksesta ja tästä valosta, mikä Jumala antaa. Ja se poika meni alakouluun ekan luokalle ja sanoi opettajalle, että meille syntyi 5 kissan poikaa ja ne on kaikki kommunisteja. Se sanoi se opettaja, että tämä on valtava juttu, kun kissan pojakin on kommunisteja. Sitten kului 2 viikkoa, opettaja kysyi, että mitä sun kissanpojille kuuluu, sanoi, että nyt niistä on enää 2 kommunistia, että 3 tuli silmät. Tämähän on meille ihan sama juttu. Kun meille kirkastuu evankeliumi, niin meidän putoako suomut silmistä, ja monet sanoo, että kun luontokin näkyy kauniimmalta. Ja mäkin sain niin valtavan voiman, kun mun mies oli silloin niin sairas, että mä yksin joudun tekemään kaikki navettatyöt, niin mä juoksin sinne navettaan, kun mä olin niin älyttömän onnellinen, että mä saan tehdä töitä. Töitä, että Jumala antaa sulle siihen paikkaan, missä sinä olet. Kyllä voiman, koska Jumala totisesti tarvii meitä kaikkia. Matti Metsuri, joka oli meillä portaassa, ihana Matti, joka tuli uskoon, niin kyllä, sille, kyllä meitellekin oli vaikeaa välillä Matin kanssa, kun kerrankin Matti ensin puoli tuntia mua kiitti, mutta kun mä en antanut sinulle rahaa, niin siis se haukkui mu. Että ihan mahdoton ihminen, kun ne anna köyhälle rahaa. Mutta nyt kun me eletään tämmöistä aikaa, että kun kaikki on muuttunut luvalliseksi, siis ajattele meitä, Irma ja Arto, mitä meidän lapsuudessa oli. Uskoliko jokapäiväinen leipä? Sitä ei pilkattu eikä rienattu. Mutta tänä päivänä, kun kaikki on muuttunut luvalliseksi, ja sitten on mummuja ja pappoja, jotka kertoo niille lasten lapsille Jeesuksesta, niin sitten monien lasten isät ja äidit sanota, niille ei saa kertoa Jeesuksesta. Professori Oilimäki sanoi, että hän sai kerran 3 vanhan lastenlapsensa heille, ja hän opetti sille iltarukouksen. Se oli ainoa kerta, kun hän sai sen lapsen heille. Niin sitten ne sanoi ne äitit ja isät, että kun ne tulee määrättyyn ikään ne lapset, ne saa sitten itse valita, haluaako ne uskoa vai eikö halua. Mitä ne silloin valitsee, kun ne on täynnä jo sitä toista voimaa? Kun ne ei niillä ole kerrottu sitä Jeesuksen voimaa. Niin sen tähden, kuinka tärkeää on lapsityö tänäkin päivänä. Sen tähden, silloin kun Kristus antaa meille voiman, niin silloin meillä tosiaan sydämeen tulee se valtava ilo tehdä sitä, mitä Herra haluaa sinun ja minun tekevän. Mulla oli se, että kun mä rakastin käsityön tekemistä ja saatana sanoi, että ei saa tehdä käsityötä, että se on synti. Ja kun mä rukoilin, niin 2 viikon päästä Säterin jäänyt toisesta kylästä toi mulle 2 vihtiä pellavalankaa ja sanoi, että Herra käski ne tuoda, niin mä sanoin, kiitos, siis mä saan kutoa. Ja tiedättekö mitä? Tehän monet tiedätte, meillä on käsityökoti.
meillä on käynyt tuhansia ihmisiä, kelle, kun ne tilaa, että saako teille tulla, että he tulee linja-autolla sieltä ja sieltä päin Suomeen, niin mä sanoin, että joo, ihan mä laitan ruoan, mitä te haluatte ja kahvin, niin, mutta mä sanoin, että siihen kuuluu aina puolen tunnin tai 45 minuutin hengellinen puhe. No monethan käysin vaan kerran, mutta on ainakin puhuttu. Mutta toiset käysi ihan yhtä mittaa. Että kato, mutta se sana ei palaa niittenkään sydämessä tyhjänä, koska se vaikuttaa. Mun siskoni Irja oli meitistä ainoa tytöstä, joka ei tullut uskoon. Se vaan kävi kirkossa ja lauloi kirkkokuorossa, mutta aina kun me kysyttiin, että onko sä Jeesuksen oma, niin se sanoi, että ei hän tarvi mitään Jeesusta. Hälle riittää Jumala ja taivaan isä. Mutta tiedättekö, hän sai vatsasyövän ja joutui, Hämeenlinnaan leikattiin, joka hän tuli sieltä. Ensimmäiset sanat oli, että mun sydämeni on niin paljon kylvetty elävää Jumalan sanaa. Ja ne on ollut hänen sydämessään niin kuin kellarissa. Ja ne siemenet ei olekaan kuollut. Siis jos sä sanot jotakin Jumalasta ja Jeesuksesta, ne ei kuole sen ihmisen sydämessä, vaikka meistä tuntuu. Ja sitten hän joutui saattokotiin Hämeenlinnaan ja hän jouluviikolla oli niin huono, että hän enää jaksanut puhua. Niin hän soittaa mulle jouluaatto aamuna ja sanoi, että Liisa, 1:30 aikaan aamuyöstä mun sänkyni vieressä oli joku valkopukunen, että se sanoi mulle niin, että mä tuon sulle virtaa, että olisiko se ollut lääkäri. Niin mä sanoin, että ei takuullakaan, että se täytyy olla enkeli. Ja mitä tapahtui? Irja sai 3 päiväksi niin valtavan voiman, että se oli Jeesuksen todistajana siellä saattokodissa. Se oli pitänyt jouluhartauden, laulanut, puhunut ja lausunut runoja, kun hän oli 10 lauluja, osasi 150 runoa ainakin ulkoa. Niin ne hoitajat sanoivat, että ei ole ikinä potilaa pitänyt jouluhartautta. Seuraavana päivänä hänen lapsensa oli siellä, seuraavana päivänä hänen runojaan äänitettiin. Sitten oli joulu ohi ja mä soitin aamulla Hämeenlinnaan, että me tullaan katsomaan Irjaa, että kuinka hän voi. Tulkaa heti, hän on nukkumista vaille. Siis Jumala antoi 3 päivää olla Irjan Jeesuksen todistajana, kun Raamattu sanoi, että sydämen usko ja suun tunnustus. Se on niin tärkeää, että me tunnustamme suullamme. Henkivallat pakenee. Ne tietää, että me olemme Jeesuksen omia. Niin sen tähden me tarvitaan suun tunnustus. Että mä siellä serkullinenkin sanoin, että tunnusta nyt jonkulle heti, että sä oot ottanut Jeesuksen vastaan, koska se, me saadaan siitä tavallaan niin kuin voima. Ja tätä saatana vihaa. Mä muistan, kun meidän yksi miniä tuli uskoon ja mun äiti meni kotia ja valtavalla ilolla kertoi mun veljen, että tiedätkö, että Puran miniä tuli uskoon. Ja mun veli suuttui ihan hirveästi. Että kyllä se on ihan hirveätä vohotusta se Puran usko, että siitä sitten vohotetaan. Ja että kun meidän naapurit on ihan uskovaisia, mä en viitsi sanoa niiden nimiä, jos sä tuutte tuntemaan, niin eikä ne ikinä puhu sitä uskostaas. Siis kato, ajattele maailman, ihminen tykkää semmoisista, joka ei puhu siitä. Ja sen tähden me ei olla kovin suosittuja. Mä muistan, mä tulin Forssan sairaalaan ja se oli semmoinen 50-vuotias mies ja mä sanoin, että saaks mä laulaa sulle henkilöisen laulun tai virren, niin sanoin, että älä nyt hyvä ihminen, että mä vielä meinaa kuolla. Että ne monta kertaa ne ajattelee, että hei kuolee, jos rististä ja verestä puhutaan. Mutta kuitenkin tiedätkö, kun lapsetkin jo tietää, että ristissä on valtava voima. Meidän lastenlapset istu meidän auton takapenkillä, kun me lähdettiin mökiltä ja me oltiin onkittu kilpaa ja meille tuli tasapeli. Ja mä kuulin, kun sen nuorempi sanoi, että huomisiksi, että kun mummu sai 3. kalan, niin mä äkkiä rukoilin, että herra pudota se. Ja niin se putos. Ja meille tuli tasapeli. Ja sit se sanoi se vanhempi että mahtaakohan heti mummu päästä taivaaseen, että mitä mieltä sä olet. Niin sit se vanhempi sanoi, että mummu niin ainakin pääsee, että silloin on virskirja yöpöydän laatikossa. Ja sitten tämä meidän lastenlapsi sanoi, että mutta mummuni pääsee ihan varmasti silloin virskirja yöpöydällä. Että pitäkää virskirjaa yöpöydällä. Tai sitten Raamattua, se on vielä parempi. Koska lapset tajuaa, että ristissä, koska ne on tullut sieltä taivaasta tänne, niiden sydän on niin kuin puhdas vielä ennen kuin se maailma alkaa sitä roskaa kylvää. Ja sen tähden tarvitaan uskoon tuloa. Kun ihminen on roskaa täynnä, se täytyy puhdistaa ja sen tähden monet, vaikka on ihan elävässä lapsen uskossa ollut, niin kun tulee määrätty ikää,
niin ne tajuaa, että se lasten ystävä, niin siitä tuleekin syntisen vapahtaja. Ja sen tähden mäkin olin 40 vuotta pyhäkoulun opettajana, että sai olla kertomassa niille lapsille. Ja luottaen siihen mun uneni, että totisesti ne siemenet ei kuole. Että siitäkin mulla olisi monta vertaista, mutta enpähän puhu. Niin, Raamattuhan sanoi, että ilman sinua me emme voi mitään tehdä. Et sen tähden Irma ja Arto ja te kaikki, jotka olette täällä, niin te tiedätte, että se voima on vain Kristuksessa, pyhässä hengessä ja isässä, joka on kaiken luonut ja lunastanut. Sen tähden joku ateisti tarvii paljon enemmän uskoa kuin me uskovaiset. Kun meillä on Raamattu ja tänne on kaikki kirjoitettu, ne uskoo tyhjää. Ei niillä ole mitään, mihin ne perustelisi sen oman uskonsa, niin kuin me voidaan perustella sen aina Jumalan sanan. Ja nyt toi Reinikaisen Pekka, meillä näkyy telkkari 7, niin Pekka aika usein sanoi, että nyt on hirmu paljon nämä kamalan viisaat ihmiset. Monet niistä tulee siihen tulokseen, että Raamattu onkin totta. Että ei tämä voi syntyä vahinkossa tämä maailma. Ja sen tähden niin ihmeet ja merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Ja silloin se on ihan täysin, sä annat kaiken kunnian Jumalalle. Että sä vois sanoa, että mun kauttani. Koska silloin, kun Erkki tuli uskoon, niin Jumala pani mun ikallisten kylpylään, koska mä olisin sanonut, että Erkki tuli mun kauttani uskoon. Jumala pani mun pois kotoa, ja Erkki tuli yksin, oli siellä rukoillut Jeesusta sydämensä. Että se on Jumalan teko. Ja sen tähden tämä on niin valtavaa vapautta tehdä Jumalan työtä. Halleluja! Koska Kristus on vapauttanut meidät hänen vapauteensa. Ja hän sanoo sulle, että pysykää siis lujina. Älkää antako minkään sitoa itseänne. Koska minäkään en sovi uskovaisen muottiin, en totisesti. Mutta kun Kristus on tehnyt minusta tällaisen, niin minä en häpeä itseäni. Ja mulla oli niin ihana mies, että sekään ei hävennyt mua, vaikka olisi luullut. Ja se, että Herra tänäkin päivänä toimii. Ja me luotetaan, että se alkaa aina enemmän ja enemmän toimia. Me odotetaan herätystä, koska tämä Joelin kirja sanoo, että lopun aikana Herra vuodattaa henkensä kaiken lihan päälle. Mun oli nyt viimeksi niin olkapääni, mä maalasin navettaa ja Erkki, sieltä oli yksi lista irki ja Erkki meni korjaamaan sitä ja mä pidin rappusista kiinni. Ja kun se lista irtosi, niin Erkki lensi suoraan mun päälleni. Ja mä lensin siihen kovaan maahan ja mun meni tää olkapää niin, että tää käsi vaan roikkui näin. Ja mä menin tietenkin lääkärille ja sanoin, että mä olen liian vanha, ettei kanta ruveta korjaamaan. Ja tuon mä sitten aamen ja menin kotiin. No sit mä menin Turkuun ja tietysti semmoisen lääkärin kuin Orava, Sakari Orava. Sakari oli mun vieressäni ja mä sitä katsoin, kun mun käsi roikkuu näin ja se ei nouse yhtään, niin sanoi, että hän tarkastaa sen, ja no sitten se tarkastaa, että täältä on jänteet poikki täältä. Että heti lääkärin ja kuvauksen, ja niinhän minä menin Tammelan lääkärin ja sanoin, että Sakari Orava käski, ja sen nyt kyllä kaikki tuntee, niin se pani mun kuvaukseen. Ja sitten tuli kuvat, ja toinen oli kokonaan poikki, ja toinen oli ihan rispaantunut, ja ne pani mun Hämeenlinnaan leikkaukseen. No minä menen Hämeenlinnaan, se oli oikein ystävällinen lääkäri, että hän itse sitten leikkaa teidät. Mä sitten en kerkin nyt, että mun on almanakka niin kamalan täynnä, mutta mä tulen syksyllä. Se on, että eihän ennen syksyä kerkiskä teitä leikkaamaan. Ja no sitten mä menin taas Turkuun puhumaan, ja sitten kun mä olin kaikki rukoillut, niin sitten tuli kaksi naista ja yksi mies, ja sanoi, että rukoileeko sun puolestasi kukaan? Mä sitten ei, mun puolestani yleensä ketään rukoile. Niin ne laski kuule kädet mun päälleni. Ja kun mä menin kotiin ja mä nukun yläkerrassa, niin mä otin kaiteesta kiinni. Se oli täysin parantunut ja sitten mä soitin Hämeenlinnaan, että ei mua tarvitsekaan leikata, että Jumala on mun parantanut. Ja sitten soitin Tammelan lääkärille, että ei mua tarvitsekaan leikata, Jumala on mun parantanut. Koska Jumala armahti mua, kun se olisi tainnut kun mä 6 viikkoa vähintään kantaa, niin ajatelkaa mun luonteellani kantaa kättä 6 viikkoa. Niin sen tähden Herra armahti ja se armahtaa meitä kaikkia. Siis Jumala toimii ja se ei tarvi mun uskooni, se tarvii vaan meidän antautumista Kristukselle. Koska me olemme uskossa 2 maan kansalaisia vielä. Me olemme matkalla sinne kotiin, sinne toiseen maahan, mutta täällä se usko alkaa. Täällä me joudumme valitsemaan ja sen tähden
kun mä sanoin, että usko jakaa, niin se totisesti jakaa, koska saatana yrittää kaikensa sitoa niitä. Ne on niin sidottuja monet. Ja se on niin valtavan suuri ihme, kun tekin olette täällä Forssassa varmaan monta nähnyt, kun me siivosyntiset, mä olen yhden tupakin elämässäni polttanut, ja sekin on ainoa, kun marjamettässä yritin töissä hyttysiä. Ja mä olin ihan siivosyntinen, siis omasta mielestäni ja varmaan vielä naapureittenkin. Ja minusta se on paljon suurempi ihme, kun siivosyntiset tulee uskoon. Koska ne ei tarvii Jeesuksen armoa eikä anteeksi antamusta, kun ne pärjää ihan hyvin itse. Että sen tähden Jeesus varmaan sanoi lopun aikana, menkää teille ja aito vierille. Että koska sellaiset, joka on kaiken niin kuin rypenyt ja rikkonut, niin ne tarvii paljon Jeesusta. Ja kun ne tulee uskoon, niillä tulee niin valtava voima todistaa siitä. Mutta kyllä niillä on paljon vaikeampaa myöskin uskossa sen tähden, että vihollinen yrittää niitä hirveästi viedä takaisin sinne riettauden lätäköille. Että siivosyntisen on paljon helpompi, kun ei siinä ole niin suuria kiusauksia. Kiusauksia ja totta kai jokaisella muuta. Mutta olen ajatellut jo, että kuinka valtava, että sen tähden pitäisi aina puhua. Mä sanon Ojareksellekin TV7, että pyydä enemmän todistaan siivosyntisiä, jotka on saanut tulla ihan hyvän elämän kautta uskoon. Koska Jumala rakkaudella kyllä vetää meitä. Sen tähden me tiedämme, että se uni, minkä mä näin, niin sun tehtäväs on nimenomaan se rukous ja se, että sä todistat. Meillä ei muuta voimaa ole kuin se, että me viedään ne rakkaamme voiman lähteemme. Ja sen tähden jokainen Jumalan lapsi kulkeekin voittosaatossa Kristuksessa. Joku on meidät voittanut. Ja niin ensimmäiset opetuslapset kulki voittosaatossa ja me kuljemme. Heillä oli siinä mielessä helpompaa, kun ne sai niin valtavan voiman silloin, kun Pyhä Henki tuli, niin nehän muuttui ihan täysin ne pelkäävät opetuslapset. Ja Stefanus, joka kivitettiin, muistatte varmaan, mitä hän sanoi. Herra, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Koska ei millään pysty sanomaan tämmöistä sanaa, ellei ole täynnä Jumalan Pyhän Henkeä ja rakkautta. Sen tähden mä tiedän, että mekin, jotka nyt tässä ajassa elämme, me ei tarvita nyt niin valtavaa Pyhän Henkeä, koska meillä on niin helppo elämä vielä tänä päivänä. Siis me eletään niin helppoa elämää vielä Suomessa. Meitä ei vainota Jeesuksen nimen tähden, mitä vainotaan monissa maissa tänäkin päivänä. Ja sen tähden me annamme aina kaiken kunnian Herralle. Ja hän pitää sinusta ja minusta huolen. Siihen päivään asti, jolloin meidän uskomme muuttuu näkemiseksi. Mä olen nähnyt näistä omista rakkaistani sen, kuinka Herra on ihmeellinen. Meidän tämä poika, niin hän oli vatsasyöpä ja hän 3 vuotta eli metrillä suolta. Hänen vatsansa oli ihan täynnä syöpää ja kuinka hirveätä oli äidin katsella sitä, kun hän kuihtui, komia nuori mies. Ja aina kun mä kävin häntä Erken kanssa katsomassa, niin mä itkin koko ajan. Aina vaan itkin, kun äiti ei mennyt millään pystyä katsomaan. Niin mä soitin yhdessä siskoni tytölle, joka on lääkäri, että kirjoita mulle mielialalääkkeet, että mä en jaksa. Niin meidän tämä poika sanoi, että äiti kulta, älä vaan rupea syömään mitään lääkkeitä, että sä olet mun äiti, niin totta kai sä itket. Ja hän sanoi näin, että Jumala antoi hänelle tämän 3 vuotta valmistautua taivaaseen. Että vaikka oli hirveä ikävä, niin se ikävä ei ole kuitenkaan sellaista toivotonta ikävää, koska Herra Jeesus Kristus itse antaa voiman myöskin silloin, kun meillä on suuri murhe. Ja Erkki kuoli ihan yllättäen, 2 päivää oli sairaalassa. Mä menin sen sairaalaan ja ei mun tullut mieleen ikään, että mä en tuo miestäni sieltä sairaalasta pois. Mutta kun mä tiedän, missä Erkki nyt on, niin mä en voi muuta kuin kiittää Jumalaa, vaikka ikävä on niin kova. Niin että Herra totisesti, hän ei tee virheitä. Me tehdään virheitä. Mutta sen tähden se luottamus siihen, että vaikka tuntuu monta kertaa siltä, että miksi Jumala sallii tällaista omille lapsillensa.
Mutta mä oon tajunnut nyt sen, minä joka olen hirveän vahva luonne. Jumalan täytyy murtaa mua sen tähden, että kun sanotaan, että jos ei vehnän jyvä kuole, niin, mutta se ei ole helppoa meille. Kun me joudutaan tavallaan taistelemaan, että me joudutaan tavallaan, niin kuin se oma minä joutuu niin koville, että ei pärjääkä itse. Yhtenä päivänä mä hukkasin auton avaimet ja mä juttelen Erkin kanssa, aina kun sillä on kauniita kuvia ja kynttilä palaa, niin kaikki asiat. Ja 2 päivää hain niitä auton avaimia, ei mistään löytynyt, ei mistään. No mä menin yläkertaan nukkumaan ja menin polville sänkyn viereen. Mä sanoin, voi rakkaat enkelit, menkää nyt Erkiltä kysymään, missä ne mun auton avaimet on. Kun Erkillä oli ne avaimet niin kamalan tärkeät. Niin ihan suoraan mulle sanotaan, mene alakertaan, katso turkoosia käsilaukkuas. Ja siellähän ne oli. Siis, ja mä niin paljon puhun nykyään Erkinä, mä aika usein saan vastauksia, koska mä oon nyt niin siinä mielessä, kun mä en osaa tehdä nyt semmoisia töitä, mitä hän aina teki. Ja mä asun nyt yksin, niin sen tehden, jutelkaa teikin rakkaalle, niin kyllä mä uskon, että saattaa enkelit käy niiltä kysymässä, en tiedä, koska ei taivaasta loppujen lopuksi puhuta paljon Raamatussa. Mutta me saadaan olla ihan lapsen mielisiä. Ja enkeleiden tehtävä, tänään on enkeleiden päivä, niin on se juuri, että enkelit on meidän palvelijoitamme tavallaan, se varjelijoitamme. Niin sen tähden mä oon ainakin niin lapsen mielinen, että mä oon saanut tosi paljon voimaa siitä, että mä saan jutella. Ja se, että Herra kyllä hoitaa meitä, oli meidän elämäntilanne mikä tahansa. Herra lähettää uskon ystäviä, koska uskon ystävät on tosi tärkeitä. Ja esirukous. Taivaassa me vasta ymmärrämme, mikä valtava voima on esirukouksella. Nyt me emme sitä vielä tiedä, mutta joskus me aina näemme vilkahduksia siitä, mitä esirukous saa aikaan. Ja sen tähden me olemme totisesti, niin kuin sanon, me olemme niin onnellisia, kun me saamme luottaa siihen, että kaikki on maksettu, kaikki on sovitettu. Ja vaikka me kompuroimme ja olemme sillä tiellä välillä, sillä missä minäkin nyt olen ollut siinä ryömimiskaistalla, niin siinäkin Herra antaa meille voiman. Tämä sanoo 1 Johannes 5:4. Kaikki, mikä on syntynyt Jumalasta, voittaa maailman, ja tämä on se voitto, joka on maailman voittanut, meidän uskomme. Ja se usko on nimenomaan se usko, minkä Kristus on sinun sydämeesi antanut. Ei se ole jotain, että minä, vaan se on Kristus meissä, kirkkauden toivo. Siksi kaikkein ihanimpia Raamatun paikkoja on Korinttolaiskirja 13. Siinähän sanotaan niin, että kaikki muu katoaa, rakkaus ei koskaan katoa. Ja Leena tunsi Aaltosen Antin, kenen muistoseurat on nyt pikapuoliin, niin hän oli Oromyllyn johtaja, niin hänessä oli rakkaus, eikö ole totta? Kyllä. Joo, hän oli ihan, mä sanon sitä aina rakkauspakkauksen. Silloin kun Johannes Kasteja näki Jeesuksen, niin te karvaan muistatte, mitä Johannes Kasteja sanoo. Katso Jumalan karitsa, joka poisottaa maailman synnin. Ja vanhan testamentin aikanahan oli eläinuhrit. Ja ne joutuvat aina viemään ylipapille jonkun eläimen, joka teurastettiin ja veri vuorotettiin. Ja sitten se tuoja sai syntinsä anteeksi. Ja aina ne ylipapit tarkasti sen, että onko se virheetön. Nyt minä, sinä ja minä, Jumalan lapsi, meillä on Jeesus, täydellinen, kertakaikkinen uhri, joka uhrattiin sun ja mun syntien tähden. Ja kun me huomaamme, että me olemme rikkoneet Jumalaa vastaan, niin varsinkin illalla mä usein menen isän tykö, ja mä sanon, että rakas isä, mä olen rikkonut sua vastaan, mutta mulla on Jeesuksen valtava armo ja rakkaus. Hän on sovittanut mun kaikki syntini, ja kun mä tavallaan annan ja luotan siihen, annan sen Jeesuksen isälle, sen mun uhrikaritsani, niin isä näkee, että se on täydellinen. Ja me saadaan tavallaan olla sen uhrin takana. Tässä on Jeesus ja tässä on isä. Ja Jumala näkee sinut puhtaana Jeesuksessa. Että se on niin valtava vapaus, mitä Kristus on meidän edestämme tehnyt. Silloin kun tuo Jeesus kuoli, niin te muistatte, että kuinka temppelin esirippu repesi ylhäältä alas asti. Ja se oli merkkinä siitä, että sinä ja minä saamme nyt mennä Jeesuksen kautta kaikkein pyhimpään. Ja,
Ja sen tähden, kun tällaista teille puhun, mä tiedän, että te pystytte ottaa vastaan. Mutta sitten kun menee puhumaan sillain niin kuin maailman ihmisille, jotka ei vielä tiedä näistä asioista, niillä on puhuttava vain pelkkä evankeliumi. Kun mä käyn katukirkossa, mä yleensä paasaan siellä vain Jeesuksesta ja sovituksesta ja kuinka se toimii vastaanotettuna. Koska näin, jos on itse jonkun kokenut, niin siitä on ihana puhua, koska sitä vastaan ei voi toiset olla, kun se on mun todistukseni. Että jos mä puhuisin naapurin emännästä, mistä mä voisin kyllä siitäkin puhua, niin se ei olisi niin, mitä mä oon itse henkilökohtaisesti niin kuin elämässäni kokenut. Ja mulla on tosiaan naapurissa ihan ihana uskova, yhtä aikaa tullut miniäksi kuin minäkin. Ja meillä oli semmoinen salasana aina tämän naapurin emännän kanssa, kun oli oikein vaikea olla, kun Anopin kanssa samoissa mäkin 23. Mulla oli kyllä todella ihana Anopi, mutta naapurin emännällä ei ollut juuri niin ihana. Ja sit meillä aina oli lehmät ja me otettiin niiltä aina 2 viikkoa sarvet pois, kun ne oli ruvennut kasvaa. Niin tämä naapurin emäntä tuli meille aina ja sanoi, että kerkiikko nupouttaa, kun oli Anopin takia kasvanut sarvet. Niin meillä oli tämmöinen salasana aina, kun hän tuli meille ovessa, että kerkitkö nupouttaa? Mä olin Jukajärvellä puhumassa ja siellä oli toisena puhujana Michael Harry Tanskasta. Ja sitten se tulkki sanoi, että millä tonko nyt voi selittää, kun joku tanskalainen tohtori ymmärrä oikein tätä nupoutusta. Nyt aika, mitä me elämme, on tosiaan vihollinen käy ympäri kuin kiljuva jalopeura. Sen me kaikki tiedämme. Ja sen tähden meidän täytyy pysyä lujina uskossa. Eikä juosta, niin kuin Raamattu sanoi, että älkää juosko niin kuin ihmisten perässä. Juoskaa Kristuksen sanan perässä. Silloin kun tuli nauruherätys Suomeen, niin mä muistan, Oromyllyllä oli niitä. Ja mä koin, että toi ei kyllä voi olla, että se on Torontossa ollut alkuus ihan Herrasta. Mutta kun se tuli Suomeen, niin minusta se oli vähän niin kuin huume. Oli paljon Suomessa ihmisiä, jotka juoksi vain sen torontolaisten perässä. Ja ne sai rauhan vain silloin, kun ne oli siellä kokouksessa, mutta kun ne meni kotia, niiden täytyi taas lähteä johonkin päin. Ja mä koin silloin, että tämä ei ole Herra sun hengestäs. Ja mä uskon, että se alkuus varmaan oli Herran hengestä. Mutta kun se tuli tänne Suomeen, niin me monelta kertaa, me ihmiset, niin tavallaan tuomme siihen jotakin sellaista, mikä ei ole Jumalan sanaan lupauksia eikä niitä niin sen tähden mä sanoin, että se on niin kuin huume. Ja Raamattuhan sanoi, että älkää juosko kaikkien opin tuulien mukaan, vaan pysykää siinä, mistä olette varma. Ja koska lapsuudesta saakka tunnette pyhät kirjoitukset, moni ei tunne lapsuudesta saakka, mutta tämä kirja on semmoinen kirja. Tätä lukien ei kukaan eksy. Sen tähden mä aina kysyn sieluhoidossa, ja kun mä rukoin, että luetko Raamattua. Siis tämä on ainoa kirja, joka pitää meidät raittiina tiellä, taivaan tiellä. Koska taivaaseen ei totisesti ole muuta tietä kuin Jeesus Kristus, Jumalan poika. Ja sen tähden mä aina sanoin, että on ihan valtavaa, että sä saat kulkea sitä tietä. Äläkä ihmettele sun elämääsi. Koska Raamattu sanoo vanhassa testamentissa ainakin 2 kohtaa, että Jumala antaa meille siunauksia ylhäältä taivaasta ja alhaalta syvyydestä. Ja sitten hän antaa meille hädän leipää ja ahdistuksen vettä. Ja sitä totisesti minä olen nyt saanut syödä ja juoda. Mutta Jumala ei sitten enää kasvojansa käännä. Hän ei käännä kasvojansa sulta eikä multa. Taistellaan, rakkaat ystävät. Ja pyydetään Jumalan voimaa jokaisen aamulla, kun sä rukoilet. Pyydä, rakas Jeesus, johdata mua tänään. Anna mun tänään kulkea, Herra, sinun askeleissasi, että saisin olla sinun todistajiesi niille, jotka sinä tänään minun luokseni lähetät. Ja sitten se, että hän johdattaa sinua, kun sinä kuljet rukoillen. Ja se on niin totta kuin totta on. Mä muistan, kun mä olin uskossa 10 vuotta ja Erkki ei ollut. Ja Erkillä oli aina hyvä tuuri. Aina se sanoi, kun se tuli pellolta, että kyllä taas oli niin hyvä tuuri, kun ei tullut vahinkoa, vaikka lähellä oli. Niin mä sanoin, että ei se ole tuuri, se on johdatus. Eikä mennyt perille. No mä keksin, se me naiset ollaan niin keksineet, että yhtenä ehtona mä istun sen syliin ja sanoin, että kyllä sulla oli hyvä tuuri, kun sä mun sait. Niin. Erkki sanoi, että sehän oli johdatus.
että siis me naiset, me ollaan kyllä tosi ihania siinä mielessä, että meillä on tämä keskin, se semmoinen valtava ihana rakkaus miehiämme kohtaan, tietysti riippuu vähän miehistäkin, mutta, mutta se, että kyllä Herra meitä johtaa, ainakin on mua johtanut ja johtaa nytkin, vaikka on vaikeaa, koska me olemme ostettu kalliilla Jeesuksen verellä. Ja ajattele sun kohdalta, se veri ei ole mennyt hukkaan. Eikä se mene hukkaan sun rakkaitteskaan kohdalta. Luota siihen, että Jeesus pelastaa. Niin kuin silloin vanginvartijat, niin hän pelastui, niin myös hänen perhekuntansa. Sen tähden mä onnittelen jokaista Jumalan lasta. Ja jos täällä on yksikin, joka ei vielä Jeesusta tunne, niin on niin valtava aina suositella tätä Herraa, joka antaa meille jokaiseen päivään viisauden ja voimme. Ja meidän elämämme on niin rikasta. Se on niin rikasta kaikista murheista huolimatta. Se on rikasta. Ja kiitos kaikille uskon ystäville, jotka on nytkin rukoillut mun puolestani. Ja käynyt meillä. Meillä käy niin paljon ihmisiä, että toisesta ovesta menee sisälle ja toisesta ulos. Vaikka oli koronakin, niin meidän poika sanoi, että tämä taitaa olla tämä pura koronavapaata aluetta, kun ihmisiä tuli ja meni. Mutta ne on niin tärkeitä silloin, kun on murhetta, että joku lohduttaa meitä. Mutta se, että vaikkei sun tykönäs kävisi yksikään ihminen, niin Jeesus on kaiken lohdutuksen Jumala. Ja me olemme kulkemassa sitä päivää kohti, joko ilmestyskirja sanoo meille, että keitä ovat nämä valkeavaatteiset ja mistä he ovat tulleet. Niin sitten sanotaan, että nämä ovat ne, jotka tulevat siitä suuresta ahdistuksesta. Mutta he ovat pesseet vaatteensa ja valkaiseet ne karitsan verellä. Sen tähden ei enää yhtään kyyneltä vuoda meidän silmistämme, mikä nyt vuotaa taistelussa. Niin vuotaa paljon kyyneleitä, mutta silloin ei enää vuoda yhtään kyynettä. Siellä on kaikki, se on vain pelkkää rakkautta. Rakkautta ja sitä ihanaa, siitäkin mä voisin 3-4 vertausta puhua, mutta mä puhun ensi kerran, niin siitä, että kun mä olen päässyt taivaaseen unissa aika monta kertaa, ja mä oon nähnyt se, mitä siellä on, niin, ja mä tiedän, mä olin 3 päivää teholla, kun mulla sappi leikattiin ja se epäonnistui, niin mä tiedän sanoa teille, rakkaat ystävät, on taivas, on ihan kaikkinen elämä, ja on kadotus, ja kaikki sinne, ei ketään meistä, me ei haluta sinne, niin sen tähden meidän tehtävämme on nyt loistaa sitä Kristuksen valoa ja laittaa kädet ristiin. Niin kiitos taivaan Isä, että sinä itse olet pyhän henken antanut tänne maan päälle meille ja hän on kaikkialla oleva rakkauden henki. Ja täytä meidät tällä hengellä ja anna meille voimaa jokaiseen päivään, Herra. Ja kiitos, että annat jokaiselle, joka tänä iltana on täällä, niin Herra, kiitos, että sä johdatat meitä, kun me rukoillen kuljetaan. Ja kiitos sitä tiestä, jonka sinä valmistit taivaaseen. Sen tien, jonka sinä, Jeesus, itse olet raivannut, kärsien kaikkien meidän synnit ja sairaudet kolkata ristillä. Kiitos, että meillä on armo ja anteeksi antamus. Tänäkin iltana me saamme täydellisesti luottaa siihen, että meille Jeesuksen kautta on päässyt taivaan valtakuntaan. Herra, tämä on niin valtava lahja ja tätä on niin ihana suositella muille, koska se on ainoa tie, joka pelastaa meidät. Se tie, mikä lähti Kolkatan keskimmäiseltä ristillä. Kiitos, Herra, siitä, että sinä tiedät, kuinka lähellä on sun toinen tulos. Mutta Herra, anna Suomeenkin vielä herätys. Sä näet tämän maan ja kansan, kuinka täällä on hylätty se elävä Jumala, Herra, ja otettu vastaan niitä, murrettu sinun lakiasi ja sinun evankeliumiesi. Mutta kiitos Herra, että sinä vielä voit armosta antaa meille herätyksen. Siunaa meidän eduskuntaa, hallitusta, kaikkia seurakuntien johtajia, kaikkia pappeja ja piispoja. Kiitos, että siunaat meitä sinun lapsiasi. Herra, ja me siunaamme sinun kansasi Israelia, josta me olemme saaneet Raamatun ja Jeesuksen. Kiitos siitä Herra. Ja kiitos, että tänäkin iltana jäät meitä kaikkia siunaamaan ja johdata Herra meitä. Anna meillä voimaa kulkea sinun tietäsi. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta.
sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Halleluja. Halleluja. Thank you.